Miten Vakolen tehokkain sähköpyörä vertaantuu muihin tuplamoottorisiin sähköpyöriin? Entä millaista tällä on ajaa ja saatko sä edes rahoilles vastinetta? Mä oon harrastanut sähköpyöriä vuodesta 2014 asti ja viimeiset 5 vuotta mä oon jakanut mun sähköpyöräkokemuksista YouTubeen videoita nimellä Manaatti, joten laitahan kanavaa tilaukseen ja tutustu mun kanssa näihin uusiin hienoihin sähköpyöriin. Tässä videossa mä vastailen juurikin noihin kysymyksiin ja kerron vähän lisää juttuja tästä Vakolen CO20 Max tuplamoottorisesta sähköpyörästä. Vakolen CO20 Max kuuluu tuplamoottoristen sähköpyörien kategoriaan. Eli hintaahan tällä on semmonen parisensataa euroa vähemmän kuin Lankeleisi MG 740 Plus. Eli 1599 euroa on tämän pyörän hinta ja akkukapasiteettia kuitenkin saman verran. Eli 48 volttia 20 amperituntia, mistä siis tulee 936 wattituntia akkukapasiteettia. Ja kaiken lisäksi, jos verrataan siihen Lankeleisiin, niin tässä on 4 amperin laturi, eli latausaika on 2 kertaa lyhyempi kuin siinä. Tuolla akkukapasiteetilla sä voit olettaa yhdellä moottorilla ajaessa 25 kilometrin tuntinopeudella 70-80 kilometrin luokkaa. Sun kyllä pitää siis polkea siinä aktiivisesti ihan mukana. Ja sitten jos sä laitat tosiaan 2 moottorille ton ja otat sieltä sen rajoittimen pois kokonaan ja vedät hana pohjassa joku 45, melkein 50 kilometriä tunnissa, niin joo, kyllä sä voit ajaa tämän akun tyhjäksi ihan alle 30 kilometrissä. Tää tosiaan imee kyllä hyvin mehevästi sieltä akulta sitten sähköä. Ja itse asiassa tässähän on täysjousitus, eli tuolta takatakin löytyy jousitus, mitä ei myöskään ole siinä Lankeleisissa. Eli kyllä tää niinku tuntuu vähän paremmalta vastineelta jopa rahoille, kunhan toi ulkonäkö ei sit haittaa sua. Nyt myös isoimpana ja ehkä tärkeimpänä erona on se, että tästä mallista on saatavilla nyt vääntösensorillista mallia. Mulla ei valitettavasti ole sitä, mulla on vielä tuolla nopeussensorilla. Jos sä mietit, että mikä se niin kun, ero niiden välillä on, että mikä on nopeussensori ja mikä on vääntösensori, niin mä oon tehnyt siitä videon, joten käyt siikaamassa se. Mä laitan sen tonne videon kuvaukseen ja itse asiassa sieltä löydät myös linkin tähän sähköpyörään ja sieltä löytyy myös se koodikin, eli BBG Boss Manaatti, niin sillä saat 3% ekstra alennusta ja samalla sä tuet tätä kanavaa. Tässä takanahan tulee todella kestävä tarakka itse asiassa. Musta tuntuu, että ei tää edes jousta yhtään niinku tää, kyllä tää nyt tuntuu siltä, että tää kestää. Eli kyllä mä uskon, että tää varmaan joku 50 kilogrammaa taitaa kestää. Sitten tuolta edestä kans siellä on paketin mukana tulee kori. Mä en itse asentanut sitä, mutta siellä on kuitenkin tossa edessä sä voit asentaa semmosen siihen. Ja sitten täältä löytyy kans metalliset lokasuojat edestä ja takaa. Ja sitten kans täällä on integroidut valot täällä ja tuolla edessä kans. Ne ottaa sit suoraan virtansa myös sieltä akulta, mikä on todella kiva. Sitten täällä penkin alla on myös tämmönen ylimääräinen mitenköhän tää toimii, mutta täälläkin on joku valo. Mä en oikein ymmärrä mikä sen funktio on, kun täällä on takana kuitenkin se integroitu valo, mutta joka tapauksessa lisää valoja. Seuraavaksi mä näytän teille, että miten toi akku irrotetaan. Eli tätä akkuahan voi ladata tässä pyörässä suoraan kiinni. Täällä toisella puolella löytyy latausportti, mutta jos sä haluat ladata tätä akkua esimerkiksi sisätiloissa, jos sä käytät tätä vaikka talvisin, sä joudut täältä avaamaan ton lukon. Ota avaimet pois, koska muuten se akku ei tuu sieltä ulos. Sitten sä joudut taittamaan tästä, eli noin. Tää on tosiaan semijäykkä. Ja ole varovainen, koska silloin kun nuo avaimet ei enää ole tuolla kiinni, niin tää akku lähtee täältä saman tien tulemaan, koska tää on tämmöisessä loivassa kulmassa. Eli jos sä haluat välttää sitä, niin sä voit vähän niinku kallistaa sitä silleen tälleen ylöspäin. Sitten täällä on tämmönen vipu, mistä sä voit vetää. Ja sit se lähtee sieltä ulos. Ja sit sä voit ladata sitä. Eli se on tän näköinen akku. Ja sitten jos sä haluat vaan laittaa sen takaisin, akku taas täynnä, niin se sujahtaa sinne. Ja sitten kun sä laitat tätä kiinni, niin oot tarkkana tosiaan, että koska tää akku tykkää tosi nopeasti liukua sieltä ulos, niin sä voit vaikka tässä vaiheessa, sä voisit jo laittaa sen lukkoon. Mutta nyt mä tein vähän virheen ja heitin mun avaimet tohon. Ja nyt mennään ylös sinne, joten nyt joutuu tekemään sitten näin. Noin. Ja tää on aika jäykkä.
mutta se menee kiinni kuitenkin. Mä en nyt tiedä, näistä avaimista on nyt muutamia eri versioita tai oikeastaan noista lukoista. Eli osassa näissä avaimissa niin on se, että sä joudut valitettavasti jättämään sen avaimen tänne akkuun niin kuin kiinni periaatteessa. Eli se roikkuu täällä. Ja nyt kun mä laitan sen lukkoon noin, ja sitten täältä pitää niin kuin erikseen kääntää naps, niin sitten toi pyörä vasta käynnistyy ja se tavallaan niin kuin aktivoi sen akun. Mutta nythän tässä on se, että tässä akkumallissa esimerkiksi toi avain ei lähde irti tuolta, joten nyt se roikkuu tuolla tolleen. Toki ei kannata nyt ehkä molempia avaimia silloin laittaa tossa, niin sit se ei roiku niin pahasti. Mutta toi on vähän semmonen ehkä ärsyttävä puoli tässä kyllä mun mielestä. Koska tavallaan sä et niinku oikein... Niinku et sä voit kyllä jättää sen niinku lukkoon ja sit ottaa avaimet pois, mut silloin se pyörä ei niinku tavallaan pysy päällä. Nyt mä näytän teille vähän tarkemmin tästä ajoasennosta vielä. Eli tää on nyt mulle sopivassa ajoasennossa. Eli istuin ehkä yllättävänkin korkealla, mutta mulla on tää tanko niin matalalla kuin voi. Mulla on aavistuksen etukumara-asento. Eli jos mä hommaisin tän pyörän, niin mä haluaisin kyllä tähän vähän semmoista karvaa tankoa. Koska tää olisi niinku paljon miellyttävämpi asento mulle. Eli toisin sanoen, jos sä oot 180 senttimetriä ja siitä ylöspäin, niin musta tuntuu, että tää sähköpyörä soveltuu sulle paremmin. Et jos sä oot 175 tai alle, niin silloin sä joudut tekemään jonkinasteisia modifikaatioita, että se ajoasento on niinku sulle mukava tai semmonen, mikä tähän pyörään on ehkä enemmänkin tarkoitettu. Koska tässä on tosi säädettävä tää ajoasento kuitenkin. Missä on se maksimi? Jumaliste, tää vaan nousee täältä. Niinku, bro, what the hell? Siis tää on niinku kilometrin pituinen istuintolppa ja tää tankokin täältä nousee vielä. Saanko mä tää auki? Niin, kyllähän tuota ajoasentoa saa aika paljon muokattu, että musta tuntuu, että tällä pyörällä ei välttämättä ole niinku liian lyhyttä tai liian pitkää kuskia, en tiedä löytyykö tälle, koska herran jestas, tää on melkein mun kainaloa asti tää niinku ajoasento, että juu. Ja sit siinä on tosiaan se, että jos sä oot niinku nimenomaan pidempi, ja sä haluat käyttää tätä esimerkiksi cruiserina, niin siinä voi olla se, että sä oot sen verran, tavallaan sun torso on sen verran paljon pidempi, niin sit sä voit laskea tätä istuinta alemmas, niin sit sulle tulee tämmönen ajoasento periaatteessa. Eli tää on todella hyvin muokattavissa oleva. Näyttöhän tässä on tämmönen kirkas selkeä, tässä näkyy myös moottorin tehot. Vielä toki vähän epäselväksi jää, että lähteekö tästä oikeasti jopa se 3 kilowattia piikkitehoa vai onko se oikeasti enemmän sitä 1,5 kilowattia. Se on niinku aika vaikea sanoa tavallaan, niin kuin, tälleen, vaikka mulla on aika paljon kokemustakin sähköpyöristä, niin se tavallaan, miten se nyt sanoisi, kun esimerkiksi tässä on pienemmät renkaat kuin siinä lankeleisissa, ja niin tavallaan tässä tuntuu ehdottomasti alkuvääntöä olevan enemmän kuin siinä, mutta johtuuko se vaan siitä rengaskoon erosta, koska tavallaan prosentuaalisesti se ero pitäisi olla aika iso, ja sitten onko tässä enemmän niin kuin vääntävät moottorit, koska mun mielestä lankeleisi MG 740 Plusasta ei ollut niitä vääntötietoja saatavilla, ja mun mielestä se huiputtaa nimenomaan enemmän. Niin on tosi vaikea sanoa, että mikä se oikea juttu on. Mutta tästähän siis löytyy edestä ja tuolta takaa niin 750 wattin alennusvaihteelliset moottorit. Eli se on se 750 wattia on tavallaan se nominaaliteho, eli niin sanottu jatkuva teho. Mutta tavallaan yleensähän näistä voi ottaa nimenomaan piikkitehoa paljon enemmän sen takia, koska tavallaan toi akku ehtii tyhjentyä ennemmin, kun tavallaan noi moottorit ehtii lämmetä siihen, mitä tavallaan se nominaaliteho vastaisi. Mutta nämä tarjoaa siis erinomaista vääntöä, kun molemmat renkaat vetää, ja tässä on vähän sitten klippiä tossa, niin näyttää vähän miltä se näyttää, kun vedetään tuolla maksimiavustukselta. Ja itse asiassa tuossa talvella siis mä ajelin 25 senttimetrin syvyisessä lumessa, niin en mä tiedä, ei tälle sähköpyörälle ihan hirveästi niin kuin mitään haasteita oo vetää tommosia vaikeimpiakin ympäristöjä.
Ja sitten siinä on myös se isona etuna sekin, että tää jaksaa sit vetää paljon painavempiakin kuskeja. Toki tässä on nämä 20 tuuman 4 tuumaa leveät renkaat. Kyllähän se niinku tavallaan toimii jonkinasteisena haasteena, että sä et niinku välttämättä isojen esteiden yli pääse, että se rajoittaa sitä ketteryyttä, kun taas esimerkiksi jotkut 26 tuuman renkaat vastaavalla leveydellä, niin ne ehkä vois rullaa semmosista sitten taas helpommin, mitkä taas esimerkiksi siinä lankeleisissa on. Eli semmoinen kunnon maastoajo poluilla ei ehkä ole tämän pyörän paikka, ja ehkä ei niinku muutenkaan, koska ei tuota jousitusta nyt niinku loppujen lopuksi niinku ole ihan hirveän paljon. Mitäkään mä sanoisin, olisiko siinä semmonen, olisikohan toi joku 50 milliä, 80 milliä, jotain semmonen siinä paikkeilla. Ja sit tuolla takana on vielä vähemmän. Siinä on oikeesti varmaan, mitäkään mä sanoisin, varmaan tossa takana on tyyli, niin, en mä tiedä, musta tuntuu, että tossa takana tyyli on joku 30 milliä, jos edes sitä. Että se on niinku enemmän semmoista niinku ihan pientä joustoa, mitä se ottaa sieltä vastaan. Mut kyllä se sit loppujen lopuksi niinku tavallaan tarjoaa semmoista ekstra pehmuketta, mikä on aika kiva. Kaatuuko tää pyörä, jos mä teen näin? Ei kaadu. Joo. Eli täällähän meillä löytyy 180 mm levyjarrut. Ja itse asiassa nämä on hydraulisetkin levyjarrut, mikä mua silloin ekaa kertaa, kun mä unboxasin tämän pyörän, niin vähän jopa yllättikin. Koska jotenkin mä mietin sitä, että tää on aika budjettihintaluokas kuitenkin. Ja tässä on tuplamoottori, semi-iso akku. Niin mä jotenkin ajattelin, että se olisi ollut se kompromissi, mitä nais tehnyt, mutta ei. Täällä on ihan KTT:n hydrauliset levyjarrut, niissä on todella hyvä pito itse asiassa. Niissä on vähän se, että niissä voi olla jopa vähän liiankin kova pito. Nimittäin siinä vähän on semmoista totuttelua siihen, koska ne puree tosi tehokkaasti. Mutta mä itse totuin siihen tosi nopeasti, ja mä yleensä tykkäänkin todella purevista jarruista. Niin siinä on myös sekin, että sitten jos tuolla tarakalla kuljettelet jotain painavaa tavaraa, tai sä itse painat paljon, niin sekin on semmonen, että onhan se nyt kiva, että ne jarrut puree kanssa ja että pysähtyy tosin äkäseen. Niin jotkut väistöliikkeet ja muut semmoiset onnistuu sitten vähän helpommin. Ja itse asiassa tää taitaakin tiivistää mun kokemukset tästä Vacolen CO20 Max sähköpyörästä. Eli halvempi ja ehkä myös parempi vaihtoehto täysjousituksellaan, nopeammalla latauksellaan kuin toi Lankeleisi MG740 Plussa. Mutta tosiaan, jos toi ulkonäkö ja pienempi rangaskoko ei sua sitten haittaa. Eli käy tilaamassa omasi tuolta Bybest-Gearin sivuilta. Linkki löytyy pinnatusta kommentista ja videon kuvauksesta. Ja tietenkin käyttämällä sitä koodia BBG-Bossmanaatti, niin sä saat sen ekstra 3% alennusta. Ja samalla sä tuet tätä kanavaa ja mahdollistat, että mä pääsen tekemään lisää näitä sähköpyörävideoita. Joten jos sä haluat nähdä unboxauksen tästä sähköpyörästä ja vähän talviajelua, niin klikkaa tosta ruudusta. Mä jään tähän odottamaan, että sä klikkaat siitä. Oliko se joku 15 sekuntia mun mielestä? Taitaa olla se endcardin pituus. Laita kanavaa tilaukseen. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!